Tulin tänne naimakaupan kautta 50-60-luvun vaihteessa. 3 poikaa täältä on lähtenyt maailmalle. Työnteko on ollut aina semmoinen kunnia-asia meillä. Keräily ja taide, mä en ole sitä rajaa oppinut ollenkaan vetää. Mulla on kaikki keräilyä tai kaikki on taidetta. Ja se on kyllä riittänyt mua. Ei ole mikään koulutus eikä mikään kääntänyt eikä vääntänyt mihinkään suuntaan. Mä oon tehnyt itselleni taide. Tämä on Alma-mummun muistoksi. Mä lapsuuteni elin osan Alma-mummun hoivassa ja hän paistoi maailman parhaimmat letut. Siitä minä päätin, että mä muistan niitä maukkaita lettuja ja teen Almalle tällaisen muistomerkin. Siinä on 500 mahdollisuutta tehdä lettuja kerralla. Mä huomasin tämmöisen paljoustaiteen, että yksi esinehän on kaunis kyllä, mutta kun